Ette tule sisään, minulla on oikeuksia, antakaa virkamerkin. Ai au, ai ai au. Mopoillamme keulitaan, meemejäkin huudellaan, nefo es paleo taimatkro. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa. Vittu kun tääkin rupee olemaan semmonen saatanan väliä paska, kun tuli stormilta se saatanan mäntäni niin päästä elämän kanssa eteenpäin, kun tarvis vittu käydä motonetin köysiä jakkaraa, saatana saatana. Älä kuvaa mua, kun katsotaan ne filmiin. Tietää, että tulee paljon rahaa. Täällä ne touchscreenit, kaikki löytyy. Täällä on tämmönen laiton härpäke. Meidän pitäis hetken odotella vuoroa. Kuva moi! Haluut sä nakin vittu? Joo. Älä näky tossa. Kai nyt höllii. Tuommoinen mainos. Mainos. Mulla ei oo edes omia tarroja, niin tässä mopossa kuin tossa. Ja sit mulla on tässä kypärässä jossain, missä se on tossa. Mainos vie rahat. Mä oon miettinyt, että onks mä... Mä en ihan varmaan ainoa YouTubettaja Suomessa on, joka jakaa tarrojaan ilmatteeksi. Mut mä oon lähinnä miettinyt tarrojen jakamista silleen, että mä tilasin kerralla tänä vuonna niin perkeleesti, että mä pystyn jakamaan niitä ilmatteeksi. Ja mä oon tilannut ne YouTube-tuloista, niin periaatteessa te ootte jo käytännössä ite maksaneet ne tarrat, kun te katsotte mun videoita. Mä ajattelen sen näin. Te ootte ite maksanut ne videot, kun ne tarrat sillä, että te katsotte mun videoita ja mä saan niistä jonkun verran rahaa. Ja mä oon saanut niistä sen verran rahaa, että mä oon halunnut teettää näitä tarroja ja minkä takia mä oon päättänyt, mä jaan niitä ilmatteeksi. Sellaisille henkilöille jaan tietenkin ilmatteeksi, ketkä niinku tulee miittiä ja tulee pyytää, mutta jos tuli laitatte IG:s viesti, että lähetä tarroi, niin mä oon joillekin lähettänyt niitä tarroi. Mä oon niistä perinnyt yleensä pienen vaivanmaksu, mikä on yleensä euro ja sen jälkeen postimerkin hinta. En sen enempää. Mutta tosiaan, jos miiteessä, missä tahansa näette mut ulkona livenä, niin jos tulee pyytää tarroi, niin saa ilmatteeksi. Mä jaan 1-2 tarraa per henkilölle, ettei se menisi sit siihen, että joku toinen ei saiskaan tarraa. Koska yleensä tämmöisissä tapahtumissa, missä tulee... ylä suoralle. Niin, tämmöisissä tapauksissa, missä joku... Jos te näette mut sattumalta jossain muualla kuin miitissä, niin jos tuutte kysyä tarraa, niin voitte saa enemmänkin kuin 1-2, koska siellä ei ole silloin todennäköisesti muita henkilöitä haluamassa niitä tarroja. Mutta jos on joku miitti, niin kyllä mä sitten yleensä annan vaan muutama. Oho.
Tää räjähtää koko laitos.